Hyvää huomenta, hyvät ystävät. Tervetuloa Herran huoneeseen. Meillä on varmaan täällä kaikilla hyvä olla. Mä katselin majapaikan ikkunasta ulos ja huomasin, että vettä tulee. Ja sellainen vähän pilvinen, harmaa päivä. Mutta Herran läsnäolo tekee tästä kirkkaan. Kunnia olkoon Jumalalle. Terveisiä teille ihan sieltä rakkaasta synnyin maasta. Ja Helena tuli vähän myöhemmin sieltä, niin hän kertoi, että kesä on aivan kauneimmillaan. Te muistatte sen, että kun Suomeen tulee kesä, se tulee räjähtäjän. Se niin kuin parissa päivässä se niin kuin tulee. Ja se vihreys on syvä ja se on kaunis. Mutta ei se paha ole täällä Kanadassakaan. Ihan hyvä se on täälläkin. Lähdetään kiittämään Herraa. Oot Herrani. Oot Herrani, kuninkani. En tiedä, mihin suruttasi vertaisi. Oot kaikkeni, oot aarteeni. Ei ole mitään, mihin sinut vaihtaisi. Anna mun viipyä sun pyhyydessäsi, Jeesus. Anna mun ihmetellä kirkkauttasi. Oot Herrani, kuningas taivaan. Sun nimes kirjoitettu on sydämeni. Oot turvani, oot suojani. En pelkää mitään, kun sä katsot puoleni. Oot toivoni, unelmani. Se täytyy kerran, kun saan nähdä kasvosi. Anna mun viipyä sun pyhyydessäs, Jeesus. Anna mun ihmetellä kirkkauttasi. Oot Herrani, kuningas taivaan. Sun nimes kirjoitettu on sydämeni. Niin. Mä olen laulanut ihan lapsuudesta lähtien. Ihan nuoresta pojasta lähtien. Kerran muistan semmoisen tapauksen, kun Kainuussa Kuhmon katuja oli menossa kouluun. Mut pysäytti sitten eräs vanhemmanpuoleinen täti ja sanoi, että poika, laula mulle. Ja hän pyysi, että laula hengellinen laulu. Ja kun meillä ei ollut kotona mitään hengellistä siihen aikaan, niin minä ihmettelin, mikä se hengellinen on. Sitten mä mietin pääni puhki, että mikä se nyt olisi? Ja sitten mä muistin, että onpa taivaasta tarjona lapsillekin. Ja mä lauloin sen ja täti oli niin tyytyväinen. Sen jälkeen mä oon oppinut monta laulua. Ja mä oon laulanut koko elämäni. Ja olen saanut laulaa näitä taivaslauluja. Mä olen siitä hyvin kiitollinen Jumalalle. Isän kodissa on monta asuinsijaa. In my father's house. Isän kodissa on monta asuinsijaa. Jeesus kertonut on sen, se totta on. Hän mennyt on isän luokse kirkkauteen. Mulle valmistaman kodin taivaaseen, et hän torjuu vapahtaa ja rakkautta.
annathan sä sija Jeesukselle tänään. Isän kodissa on monta asuinsijaa. Herra, seuraten sä pääset taivaaseen. Jeesus kuoli ristillä kantain takas. Hankki uuden elämän myös sinulle. Tiedän kohta uusi huomen jo koittaa. Ja maailma on vapaa synnin tuskasta. Ethän torju vapahtaa ja rakkautta. Annathan sä sija Jeesukselle tänään. Isän kodissa on monta asuinsijaa. Herra, seuraten sä pääset taivaaseen. Ystävät, kun yksin jättää ja hylkää, onnetonna kulje tietäs eteenpäin. Käänny synnin tieltä pois, Jeesus auttaa. Hän on ystäväsi uskollinen. Ethän torju vapahtaa ja rakkautta. Annathan sä sija Jeesukselle tänään. Isän kohdissa on monta asuinsijaa. Herra, seuraten sä pääset taivaaseen. Tämä Helena on mun paras työtoveri. Ja me ollaan 40 vuotta kuljettu yhteistä taivalta. Ja meillä on kaksi aikuista lasta, Priscilla ja Roger. He olivat aivan pieniä, kun me tultiin ensimmäisen kerran tälle mantereelle, tultiin Torontoon vuonna 1984. Priscilla oli 8 kuukautta vanha ja Roger oli 6 vuotta vanha. Ja niin me ollaan tätä taivalta sitten menty edes takas. Ja nyt ollaan jälleen sitten täällä ja iloitaan ystävät siitä, että saadaan yhdessä kiittää taivaan Isää. Tue Helen tän. No niin, tämä kulma menee nettiinkin ja eikä meitä yhtään jännitä. Ja me toivotaan teille, ystävät siellä nettien ääressä myöskin, että saatte kokea siunausta. Vapaana ja huoletonna leipone. Täällä pienen hetken liitele. Kunnes syksyn kylmä viima puhaltaa. Lintun matka maahan lämpöiseen. Katselen ikkunastain leivon lentoa kaunistani. Onnesta lintunen laulaa, ei huolia huomisen. Kyynelet silmini saa luomistyötä katsellessaan. Tiedän luojallensa rakkain on ihminen. Jospa vuoto linnun lailla ihminen, turvautuisi yksin Jumalaan. Jo täällä voisi laulaa ilman murheita,
ja lentää elon syksyn vapana. Katselen ikkunastain leivon lentoa kaunistani. Onnesta lintunen laulaa, ei huolia huomisen. Kyynelet silmini saa, luomistyötä katsellessain. Tiedän luoja lentsa rakkain, on ihminen. Kuinka voisin kaunisti kuin leivonen? Laulaa luojastani suuresta, niin valtavasti ihmiskunta rakasti, et uhriks antoi ainoan poikansa. Katselen ikkunastaan leivon lentoa kaunistani, onnesta lintunen laulaa, ei huolia huomisen. Kyynelet silmini saa, luomistyötä katsellessaan. Tiedä luojallensa rakkain on ihminen. Kurkku tuntuu vähän käheltä. Mutta sydämessä on paljon kiitosta Jumalaa kohtaan. Tämä elämä on suuri lahja Jumalalta, eikö niin ole? Niin. Ja todella toivon, että meillä on tänä aamuna kaikilla semmoinen kiitosmieli. Ja voidaan iloita yhdessä pelastuksen riemusta. Ihanaa saada olla pelastettu Jumalan lapsi. Taivas perillinen. Kuljen täällä. Kuljen täällä, kysellen, katson hiljaa vaieten. Taivaan ranta tähyillen, missä viipyy sateet sen. Miksi taivas pidättää? Ihmisen veren voimaa.
isä polvistuu. En voi muuta antaudu noihin käsiin tässä näin, joissa arven jäljet näin. Anna sinä, Jumala, sydän kaipaa odottaa. Anna kaste joudun ehkä jonkun laulun nyt sitten laistamaan. Se on suomea ja se laistamaan ja tarkoittamaan niin kuin jättämään pois. Ja otan sitten täältä semmoisen kuin sama vanha ristinpuu. Ja pianisti tulee mukaan myöskin sitten joissakin säkeistöissä. Tätä on paljon laulettu siellä rakkaassa synnymaassa. Katsooko hän vielä ikkunasta vai nähdäkseen yhden eksyneen? Juokseeko hän vielä meitä vastaan, kun tuhlaaja näkee palavaa? Lausuuko hän vielä syytetylle, armahdetaan tänään kahleista? Antaako hän puhtaat vaatteet ylle, kun syntisen näkee palava? Sama vanha ristin puu, kaiken ylle kareutuu. Risti vain ei kestä mikään muu. Ei ole muuta pysyvää, jälkemmekin häviää. Risti vain jäljelle jää. Tietääkö hän, kuinka kaiken tullaan? Huomaako hän, kuinka harhaiten? Kutsuuko hän silti minut juhlaan ja tullassaan kotiin uudelleen? Sama vanha ristin puu, kaiken ylle kareutuu. Risti vain ei kestä mikään muu. Ei ole muuta pysyvää, jälkemmekin häviää. Risti vain jäljelle jää. Kiitos Jumalalle. Nyt luetaan Herran sanaa. Tuolla näyttää peräseinällä kello ja se tikittää koko ajan. Ja mulla on täällä hyvin tuttu Jumalan sanan kohta mielessä ja haluan lukea sen täältä Raamatusta. Se oli täällä eilen vielä se Raamatun kohta ja kyllä se löytyy täältä. Ja se on sananlaskujen kirjasta,
ja sieltä luvusta 22, siitä eteenpäin. Sanalaskut 8 ja 22. Herra loi minut töittensä esikoiseksi, ensimmäiseksi teostaan ennen aikojen alkua. Iän kaikkisuudesta minä olen asetettu olemaan alusta asti hamasta maan ikiajoista. Ennen kuin syvyyksiä oli, synnyin minä. Ennen kuin oli lähteitä vedestä rikkaita. Ennen kuin vuoret upotettiin paikoilleen, ennen kukkuloita synnyin minä. Kun hän vielä ei ollut tehnyt maata, ei mantua, ei maanpiirin tomujen alkuakaan. Kun hän taivaat valmisti, olin minä siinä, kun hän veti piirin syvyyden pinnalle. Kun hän teki vahvoiksi pilvet korkeudessa, kun syvyyden lähteet saivat voiman. Kun hän merelle asetti sen rajat, että vedet eivät kävisi hänen käskynsä yli. Kun hän vahvisti maan perustukset. Silloin minä hänen sivullansa hoidokkina olin. Ihastuksissani olin päivästä päivään ja leikitsin hänen edessään kaikin ajoin. Leikitsin hänen maanpiirinsä päällä. Ihastukseni olivat ihmislapset. Aamen. Kun me avaamme Raamatun täältä ihan alkulehdiltä, niin siellä me huomaamme tämän meidän suuren Jumalan sanat. Ja näissä sanoissa, mitä hän tässä lausuu Raamatun alkulehdillä, niin siinä on sellainen käskevä voima. Ja hän sanoo näin, Jumala, sanotaan näin, että Jumala sanoi, tulkoon valkeus. Ja valkeus tuli. Kun suuri Jumala sanoi nämä sanat, niin valkeuden piti totella ja valkeus tuli. Ja aina mitä Jumala teki, niin aina sen jälkeen hän katsoi kaikkia sitä, mitä hän oli tehnyt. Ja Jumala katsoi kaikkia, mitä hän oli tehnyt, ja katso, se oli sangen hyvää. Tuli ehtoo ja tuli aamu, kuudes päivä. Aina kun hän jotain loi ja sanoi, niin sen jälkeen suuri Jumala katsoi sitä kättensä tekoa ja hän ihasteli. Tämä on kaunista ja tämä on hyvin tehty. Mutta siellä, kun kaikkia tätä näkyväistä luotiin, niin siellä oli meidän vapahtajamme jo isän mukana. Ja aina kun isä teki jotain, niin poika ihasteli ja sanoi, että voi isä, miten kaunista. Kyllä sinun käsialasi on niin kaunista ja niin ihmeellistä, että ei sitä tarvitse sen jälkeen enää sitten millään tavalla parannella. Kyllä isä, sinun tekosi ovat sitten ihmeellisiä. Kun sillä luotiin maanpiiriä ja kun sillä annettiin kaiken ihmeellisen syntyä, mitä me ihmiset tänä päivänä ihmettelemme ja olemme aivan ällikällä päähän lyöty, kun katselemme Jumalan ihmeellistä luontoa, että kyllä tämä on aivan valtavaa. Ei tarvitse mitään muuta kuin lähteä Susetmarista ja ajaa tänne Dandrupeihin, niin tuolla matkalla jo kyllä pieni ihminen ihmettelee tosissaan. Kyllä siellä on paljon ihmettelemisen aihetta, valtavat vuoret ja eräs vaihe tästä matkasta on sellainen, että tuntuu, että sä oot tullut Peikkolaaksoon. Se on jotenkin niin kummallinen ja siellä on sumua ja siellä on kosteutta ja jos bensa loppuisi tuolle välillä, niin kyllä olisi hätä kärsimässä. Jumalan luonto on todella ihmeellinen. Se hämmästyttää meitä ihmisiä. Kun Jumala loi ihmisen omaksi kuvaksensa, sanotaan Jumalan kuvaksi hän heidät loi, mieheksi ja naiseksi hän heidät loi. Niin tässä vaiheessa meidän vapahtajamme, joka oli siinä isänsä kanssa tekemässä ja luomassa, niin häneltä pääsee tällainen aha-elämys. Voi isä, tähän on ihan huippua. Tämä on ihan mahtavaa ja ihan valtavaa. Voi miten kaunista. Mutta tämä ihminen hän muistuttaa ihan meitä. Se on ihan kuva Jumalasta. Ja tämä on aivan ihmeellinen. Ja kuka
Siitä lähtien kerrotaan Jumalan sanassa, että hänen ihastuksenaan oli ihmislapset. Hän rakasti aivan siitä lähtien, hän rakasti ihmistä ja hänen ihastuksenaan oli ihmislapset. Kun ajattelemme sitä periaatetta, mikä Jumalalla alun perin oli, hänen tarkoitusperänsä oli se, että ihminen olisi ollut siellä paratiisissa. Olisi nauttinut siitä ihanuudesta ja siitä Jumalan antamasta rakkaudesta ja hyvyydestä. Mutta synti ja sielun vihollinen tuli väliin ja sotki tuon suhteen. Ja sotki niin pahasti sen suhteen, että Jumalan täytyy karkoittaa ihminen pois yhteydestä ja paratiisista. Ja asettaa sinne vartijat. Ja siellä oli vartijat voimakkaat. Ja sanotaan, että asetettiin oikein välkkyävä miekka vartioitsemaan elämän puun tietä. Ettei ihminen siinä langennessa tilassa, missä se oli, tulisi sinne takaisin ja söisi sitten uudelleen sieltä elämänpuusta. Ja tämä tilanne oli aika järkyttävä. Ja siellä taivaassa käytiin neuvotteluja ja mietittiin yhdessä, mitä me nyt tehdään. Ja päätyttiin siihen, että sinä Jeesus tulet tänne maan alhoihin. Ja kun Jumala lähetti oman rakkaan poikansa Jeesuksen Kristuksen, niin Jumala antoi hänessä osan sydäntään tänne maan alhoihin. Ja niin meidän vapahtiamme Jeesus Kristus tuli. Ystävät, tämä Jumalan sana, se on niin ihmeellinen. Se on niin kuin sade ja lumi, joka taivasta tulee, ei sinne palaja, vaan kostuttaa maan, tekee sen hedelmälliseksi ja kasvavaksi. Antaa kylväjälle siemenen ja syöjälle leivän, niin on myös minun sanani, joka minun suustani lähtee. Ei se minun tyköni tyhjänä palaja. Ja se, mitä Jumala oli päättänyt, niin Jumala piti sanastansa kiinni. Hän loppuun saakka, hän halusi rakastaa luotuansa. Hän halusi rakastaa ihmistä. Ja he päättivät yhdessä, että meidän rakas vapahtajamme Jeesus Kristus tulee tänne maan alhoihin. Ja siitä me luetaan Jumalan sanasta. Ja sehän löytyy Johanneksen evankeliumissa, tämä ihana kohta. Ja siitä luetaan näin. Maailmassa hän oli, ja maailman hänen kauttaansa saanut syntynsä, ja maailma ei häntä tuntenut. Hän tuli omiinsa tykö, ja hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan. Mutta sanotaan, mutta kaikki, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi, niille, jotka uskovat hänen nimensä. Sana tuli lihaksi, asui meidän keskellämme, me katselimme hänen kirkkauttansa, sen kaltaista kirkkautta kuin ainokaisella pojallaan isältä, ja hän oli täynnä armoa ja totuutta. Vapahtajamme Jeesus syntyi pienessä Betlehemin kaupungissa, vaatimattomissa oloissa. Mutta siitä huolimatta hän oli kunnian kuningas, hän oli Herran Herra. Sanotaan täällä Jumalan sanassa, lapsi kasvoi, varttui, täyttyi viisaudella. Ja hän täytti 12 vuotta ja hän täytti 30 vuotta. Ja noihin aikoihin hän alkoi toiminnan. Hän alkoi väkevästi julistamaan taivasten valtakunnan evankeliumia. Hän julisti sanomaa. Minulle on annettu kaikki valta ja kaikki voima. Hän osoitti voimaansa ja valtasuuruuttansa. Ja huomasimme, että hän ei käynyt kärsivien ihmisten ohi, vaan hän pysähtyi, osoitti voimaansa ja kirkkauttansa ja valtasuuruuttansa. Koko tuon toimintansa ajan, minkä meidän vapahtajamme toimi, hän kuitenkin tiesi, mikä hänen perinpohjainen tehtävänsä oli. Hän tiesi parantaessaan pitalisairautta. Hän tiesi parantaessaan sokean ramman. Hän tiesi julistaessaan evankeliumia köyhille, mikä on minun perinpohjainen tehtävä. Hän tiesi sen,
Johannes Kastaja oli siitä jo antanut väkevän osviitan siellä Jordanilla, kun hän osoittaa Jeesukseen päin. Ja näyttää kädellä kaiken kansan keskellä Jeesukseen päin. Ja sanoo, katsokaa Jumalan karitsaa, joka poisottaa maailman synnin. Jeesus tiesi, että hänen perinpohjainen tehtävä on olla uhrikaritsa. Vaikka opetuslapset ja Israelin väki ja kansa odotti hänestä jotain aivan muuta, mutta meidän vapahtajamme, hän tiesi, että hänen tiensä on uhritie. Hänen tie on käydä kärsimystietä. Ja niin rakkaat ystävät, niin paljon se Jumala rakasti maailmaa, että hän antoi rakkaan poikansa, ettei yksikään, joka hänen uskoo hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Tämä on se Jumalan rakkaus meitä ihmisiä kohtaan. Se on niin ääretön. Se on niin valtava. Ja kun sä ystävä rakas nyt menet kotia ja katsot itseäsi peilistä, niin sieltä katselet sinä. Ja sinä olet juuri se, jota Jumala on niin valtavasti rakastanut. Kun mä olin aivan sellainen nuori poika, ja mä ihmettelin, mikä tämä ihmiselämän tarkoitus on. Ja kun olin niin väkevässä herätyksessä, että mä en oikein tiennyt, että mihin minä menen. Keltä mä apua haen. Ja hädissäni menin täti Heinimön luokse, joka meille pojille ruokaa laittoi Kauniaisissa. Mä koputin hänen ovelensa ja yöllä 12 aikaa. Te ymmärrätte, mitä tapahtuu, kun yöllä 12 aikaa mennään ihmisten oville. Tämä täti oli tosi vihainen ja sanoi, että poika, miten sä tulet ihmisiä herättämään yöllä? Oisit tullut aamulla. Ja mä hädissäni laitoin käteni sydämen päälle ja sanoin, mutta täti, kun täällä on niin paha olo täällä sydämessä. Ja hän sanoi, mene poika lääkäri, kyllä se lääkäri tietää, mikä sussa on vielä. Ja niinhän minä menin lääkäriin ja ruotsalaisille lääkärille valitin sitten, että kuka tohtori, kun sydän alassa on niin paha olo. No tohtori mielestään niin viisas, että hän sanoi, että kuule, jos sä jännität niitä kokeita siellä koulussa, niin minä annan sinulle neuvon. Juo kylmää vettä lasillinen aina ennen kokeita. Ja kun sä juot sitä vettä, niin se antaa sulle rohkeutta. Niin ystävät, vaikka mä olisin ämpärikaupalla juonut vettä, niin ei varmaan rauha olisi tullut sydämeen. Mutta sitten tuli tämä rakkauden sanoma Jeesuksesta. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa. Ettei yksikään, joka hänen uskoon hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Ja silloin se tapahtui. Niin minä olen se ei yksikään. Kun mä uskon Jeesukseen, niin mä en joudu kerran tuomittavaksi, vaan minulla on oleva iankaikkinen elämä. Ja mä aina muistan sen, kun mä kävelin sen pari kilometriä Kauniaisten raamattukoululle. Ja sen raamattukoulun kolmanteen kerrokseen mentiin ja siellä oli pieni rukouskammio. Ja siellä mä ensimmäisen kerran elämässäni polvistuin. Mä osasin iltarukouksia, mutta muuta mä en osannut. Mutta nyt mulle sanottiin, että sun pitäisi rukoilla vähän lisää. Ja mä ajattelin, mitä mä nyt osaan lisää rukoilla. Enkä mä osannut mitään muuta sanoa kuin tämän, että Herra, mä olen syntinen, mä tarvitsen sua. Herra, synti painaa mua. Se rääkkää oikein mua. Ja mua pelottaa kuolema ja kadotukseen joutuminen. Armahda mua. Ja kuka on Jeesuksen Kristuksen siunattu veri? Se puhdisti minut silmän räpäyksessä kaikesta. Ja taivaallinen rauha oikein tulvaili mun sydämeen. Ja kun mä lähdin sieltä Kauniaisista raamattukoululta, mä juoksin sen 2 kilometriä. Mä juoksin niin kuin mun kintuista pääsi ja mä juoksin ja mä kaiutin siellä perillä sitten kaikille pojille, 13 poikaa, asematie 8. Mä sanoin heille, pojat, mä oon antanut elämäni Jeesukselle. Mä oon tullut uskoon.
Kaverit oli aivan hämmästyneenä. Horttokalun pojat on mun kasvinkumppaneita. Ne pyöritti sormeja ohimon kohdalla. Ja ne osoitti minua. Toi Ermani on nyt kyllä ihan vinksahtanut. Mutta ystävät, tämä on hyvänlaatuista vinksatamista. Kun ihminen tällä tavalla vinksahtaa, niin se on aivan vaaraton. Ei tee kellekään mitään pahaa. Se on terveellä tavalla vinksatamista. Oi kumpa monet ihmiset ymmärtäisivät antaa elämänsä Jumalalle ennen kuin on liian myöhä. Tiedätkö, hyvä ystävä, tässä salissa, kauniissa rukoushuoneessa ja siellä internetin äärellä, tiedätkö sinä, että Jeesus rakastaa sinua? Sä voit siellä kaikessa hiljaisuudessa huutaa Jumalan puoleen, sanoa hänelle, tässä minä olen Jeesus. Tässä on hyvät, tässä on pahat ja tässä on kaikki, tässä mun elämäni, tee mitä haluat sen kanssa. Niin kuule, maailman suurin ihme tapahtuu sun kohdalla. Sä uudesti synnyt. Sä tuut uskoon. Kunnia olkoon Jumalalle. Sä saat semmoisen aarteen, jolla on kerran arvoa Jumalan taivaassa. Ja se aare, minkä Jeesus antaa sulle, se on se usko Jeesukseen Kristukseen. Se siivittää sinut kerran Jumalan taivaaseen ja iankaikkiseen elämään siellä. Meidän vapahtiamme Jeesus Kristus, hän kävi ristin kuoloon Kolkatalla. Hän kulki tuon viatulla roosan tien. Hän aloitti sen kantain raskasta karkeata ristiä. Hän tuli vähän edemmäksi ja viatulorosan varrella ei ollut leikkiviä lapsia, ei ilakoivia lapsia. Siellä oli pilkkaajia, inhottavia ihmisiä, jotka sylkivät päin Jeesusta ja löivät häntä, pilkkasivat häntä. Mutta hän kulki eteenpäin, hän kantoi tuon raskaan karkean ristin. Ja tultiin Kolkatalle, ja siellä kohosi 3 ristiä, ja keskimmäiselle niistä meidän Herramme ristille naulittiin. Ja kuka siellä ristillä hän huutaa nuo sanat, se on täytetty, hän kallisti päänsä ja antoi henkensä. Silloin saatiin voitto. Vihollisen valta murrettiin, se oikein rikki revittiin tuo vihollisen valta. Ja sanotaan meidän vapahtajamme Jeesus, hän sai riemuvoiton, kunnia olkoon Jumalalle. No hänet kyllä sitten haudattiin kalliohautaan. Hirmuinen kivi vieritettiin haudan suulle. Mutta ei kivet voineet pidättää meidän Herraamme. 3. päivänä, ihanana, suloisena aamuna, hän nousi ylös kuolleista. Ja kuka Jeesus elää? Hän on kunnian kuningas, hän on Herran Herra, hän elää. Ja tämä Jeesus, joka on ylös noussut kunnian kuningas, hän tulee eränä päivänä takas. Ja kuka, kun hän nyt tulee, niin hän tulee niin kuin kuningas tulee. Hän ei kysy maailman mahti mieheltä, herrat, saanko minä tulla? Hän tulee niin kuin kuningas tulee ja hän noutaa oman kansansa, verellä pestyn kansansa. Jeesus on voittaja. Haluatko olla voittajan puolella? Rukoillaan. Ja nyt sinun elämäsi tapahtuu maailman suurin ihme. Usko tai älä. Kun sä avaat sydämen Jeesukselle, niin hän tulee sinun elämääsi. Sano näin. Rakas Jeesus, tule mun elämään vapahtajaksi, pelastajaksi, uuden elämän antajaksi. Haluan seurata sinua. Haluan kuulua sinulle. Aamen. Taivaan isä, että kaikkia siunatkoon. Saako viedä Suomeen terveisiä? Hyvä. Aha. No nyt se toivomuslaulu sitten, joka oli toivottu, niin otetaan se nyt, kun pastori antoi luvan laulaa, niin otetaan nyt siitä laulu. Vaikka köyhä.
pyhänä synnyin mä tänne. Vaikka puutetta kärsiä sain, katkeraksi en käy elämälle. Olen oppinut oivaltamaan, että täällä on onnellinen. Jos vain seurassa käy Jeesuksen, hetki pieninkään hukkaan ei joudu. Herran kanssa kun viettää vain sen, maine rikkaus loistoja. Eivät tyydyttää voimilloinkaan, pettymyksen vain saat maailmalta. Joudut kanssani tunnustamaan, että täällä on onnellinen. Jos vain seurassa käy Jeesuksen, hetki pieninkään hukkaan ei joudu. Herran kanssa kun viettää vain se. Amen. Kiitos, kiitos. Sinä olet hyvä mies. Niin oot sinäkin. Osoittakaa käsi. Helanat myös tuo, tulkaa tänne. Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra. Halleluja. Kiitos, Herra. Kiitos, Herra. Herra, tänä päivänä me halutaan siunata meidän ystävä. Halleluja. Kiitos Hermanista ja Helenasta. Herra, täytä heitä sinun voimalla, johdata heitä. Kiitos tästä elämänvaiheesta, mitä sinä olet antanut nyt heille. Herra, johdata joka päivä ja käytä heitä voimakasti, että monta pelastaisi sinun veren kautta, Herra. Että joka kokous, joka laulu, joka kerta kun ne julistaa, Herra, että sinä olisi läsnä ja ihmiset voisivat kokea sinun rakkautta. Kiitos Jeesus. Mä haluan siunata, että sinä voisit antaa heille semmoinen uusi voitulu joka päivään ja joka kokoukseen, Herra. Halleluja Jeesus. Että sinä voisit toimia niiden kautta voimakasti, Herra. Käytä Suomessa, käytä täällä Kanadassa ja USA:ssa ja vaikka missä, Herra. Käytä voimakasti, Jeesus. Halleluja. Me kiitetään heistä, niiden perheestä, niiden lapsesta, Herra. Jeesuksen nimessä. Siunaa heitä Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Amen. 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 Se ei ole joka päivä, että meidän ystävät on täällä, että laulakaa joku loppulaulu, yhteinen laulu lopuksi tässä. Joku, mikä on joku hyvä yhteinen laulu, laulakaa. Tuu mukaan laulamaan. Laulua kuuluu Juudan kaupungista. Saanko pyytää kaikkia nousemaan vaikka ylös? Tämä on tuttu laulu teille. Laulua kuuluu Juudan kaupungista. Laulua kuuluu Juudan kaupungista. Ja Jerusalemin kaduilta laulua kuuluu Juudan kaupungissa. Ja Jerusalemin kaduilta ilo laulu, riemu laulu, laulu hyljän ja morsiamen.
shine.